Tähän dian ulkoasuun liittyy sitten vielä vähän muutakin, eli toi on tavallaan se perusrakenne. Mutta me voidaan tietysti hurjasti vaikuttaa siihen, mitä värejä ja muuta tässä dialla nyt sitten, ja minkä kokoista kirjasinta ja niin poispäin. Tässä pitää nyt kuitenkin pitää sitten vähän niin kuin muistaa pysyä maltillisena, eikä saa kehitellä mitään hirveitä ulkoasukikkoja, jotka sitten niin kuin tekee tästä epäselvää esityksen. Katsotaan tuolla esityksen tämän luennon lopuksi vähän miltä tämmöisiä hyvän ja huonon esityksen periaatteita. Mutta dian ulkoasun muokkaamisessa pääperiaate on se, että pitää mennä tämmöisen perustyylitilaan, tai puhutaan slide masterista. Eli kaikki nämä diat, mitä esityksessä on, niin ne perii perusulkoasunsa tämmöiseltä herradialta. Me käydään muotoilemassa tätä masteria ja sitten se vaikuttaa suoraan näihin kaikkiin. Jos teillä on tähän asti ollut tapana, että olette yksitellen jokaista diaa vähän muokkaatte, tai sillä tavalla, että valkkaatte ne kaikki ja teette sitä kautta niitä muutoksia, niin se on vähän nyt sama kuin tehtäisiin sillä Wordissä niitä muutoksia ilman tyylejä. Tavallaan se tyylien korvike täällä esitysgrafiikkapuolella on tämä slide master. Otetaan View ja master ja slide master. Ja saadaan täältä tämmönen tietyn näköinen kalvo. Ja täältä nyt sitten muutetaan, että miltä mikäkin lista niin kuin esimerkiksi näyttää, tai vaihdetaan taustaväriä tai lisätään jotain kuvia ja määrätään, että mitä lukee ala- ja ylätunnisteessa. Ja määritellään kaikki tämmöinen muu vakio-ulkoasu. Tavallaan tehdään se esityksen pohja nyt tänne. Et jos olisi käytetty noista valmista pohjaa, niin ne olisi kaikki se asetukset tehty tänne. Eli kaikki, mitä on kaikille dioille yhteistä, ne pistetään aina slide masteriin, eikä yksittäisille kalvoille. Siinä ei mitään järkeä, jos halutaan joka kalvo yläkulmaan kuva, että me käydään laittamassa se joka kalvolle erikseen. Vaan se pitää pistää tänne slide masteriin. Ja huomaatte niin kuin tämmöistä ideasta, että miten mä laittaisin tyyleillä joka kalvolle kuvan, niin se ei niin kuin onnistu sillä tavalla. Tyyleillä voi muuttaa vain tiettyjä asioita. Eli nyt voitaisiin lisätä tänne vaikka se kuva. Insert picture from file. Mikähän tossa. Okei, no siinä nyt on meillä vähän elukoita. Pistetään ne vähän tänne pienemmäksi. Noin. Ja me halutaan se sitten aina jonnekin esityksen oikeaan ylänurkkaan. Noin, se on siellä. Close master view. Ja huomatkaa, nyt jokaisella kalvolla on se kuva siellä. Näin helppoa. Samalla tavalla, jos halutaan jotain ala-ylätunnisteeseen, niin me voidaan suoraan kirjoittaa tänne ala- tai ylätunnisteeseen asioita. Siellä on kalvon numero tällä hetkellä päivä. Sitten tämmöinen footer-kenttä tuolla. Voidaan muokata ne tuolta tai sitten ottaa täältä insert page number, niin se antaa tämmöisen dialogi, joka muuttaa suoraan tätä footeria, tätä jos halutaan. Voi pistää tänne nyt vaikka Tommi Lahtonen footer-teksti. Slide number laitetaan päälle ja näin poispäin. Ja ei laiteta ensimmäiselle kalvolle näkyviin. Apply to all. Nyt kokeillaan täältä, niin nyt siinä näkyy Tommi Lahtonen ja kalvon numero. Näin. Helppova. Muuttaa tuolta masterin kautta. No, mutta tämähän ei tietysti riitä, vaan meidän pitää muuttaa tätä slaidin ulkoasua ihan kunnolla. Niin. Otetaan tätä load. Ja sitten pitäisi löytyä valmiita presentation backgroundeja. Forest kuulostaa kivalta. OK. Se lisää sen mulle tohon ja mä voin lisätä tähän nyt paljon enemmänkin näitä. Ja mä haluan käyttää. Technical Polygon. Noin, nyt on kaksi vaihtoehtoa. Otetaan toi, OK. Nature, tadaa, olisin halunnut. Eiku Forest, mikä se oli. Laitetaan uudestaan. Noin, valitaan se nyt, OK. Niin tää luo mulle heti tämmösiä tavallaan uusia mastereita täältä. Mä voin valita nyt vaikka tämän tästä käyttöön.
Close Master View, niin se muuttaa kaikki noin mun kalvot vastaamaan tätä samaa. Ei toi minusta ole kyllä oikein hyvä. Joo, niin tämä ongelma tästä Master Slidein vaihtamisesta, niin se pitää vaan tehdä sillä tavalla, että View Slide Master ja täältä se pitää ottaa Slide Designin kautta ja valkata se uusi, että se tulee aktiiviseksi. Sitten kaikki ne muut voi tavallaan poistaa tuosta, jos niitä ei tarvitse tai haluaa vaihella niitä yhtäkkiä. Joo, no täällä masterin kautta sitten yleensä mitä halutaan muokata on esimerkiksi tekstin kokoja ja muita. Täällä voi mennä suoraan tähän otsikkoon, valkata sitten täältä mikä fontti siinä on ja minkä kokoista tekstiä haluaa siinä olevan. Vaikkapa noin. Sitten menee seuraavan listakohan, valitaan siihen fonttia, minkä kokoista tekstiä se on ja näin poispäin. Ja nämä kaikki vaikuttaa sitten suoraan tänne valmiisiin kalvoihin. Hyvin simppeliä tälleen muotoilla. Yleensä näillä pääsee jo hyvin pitkälle, että valkkaa ton tausta, slide designin, valkkaa slidin layoutin ja sitten valkkaa, että minkä kokoista tekstiä ja muuta. Yleensä mieluummin isompaa kuin pienempää.